Hei, tuu munkaan siivoamaan koirien kopit kesäkuntoon. Eka otetaan kaikki vanhat kutterit ja heinät sieltä pois ja lakastaan vielä pohja. Mä annoin koppien olla tyhjänä pari päivää, että kaikki kosteus ehtii sieltä kuivumaan kunnolla. 13 säkkiä tuli yhteensä tätä tavaraa ja lähdin kuskaamaan niitä sitten tuonne kaatopaikalle. Sitten desinfioidaan kaikki kopit ja pyyhitään se ylimääräinen desinfiointiaine ja kosteus sieltä pois. Kodi tuli tarkistamaan, että kopit tulee varmasti puhtaaksi. Sitten koppeihin vielä kutterit. Mä käytän kesällä vaan kutteria. Ja se poistaa kosteutta koirien turkista ja kopista ja pitää myös pedin pehmeänä. Sitten vaan katot paikalleen. Valmista tuli!